Kato Jukkis, morjesta! Herra eläinlääketieteiden kuningas. Olen nöylin alavaisenne, Korak, Tartsanin poika. Saanko tuhlata kalvista aikaanne? Jaha, sä oot ollut taas vähän ilmeisesti purrouksin parissa. Onko sulla joku erityisongelma nyt sitten? Äsken rullatessani käytävällä huusin AARG! Mitä varten? Belzebubi, itse Lucifer, pyöritteli tuulikiven katkuista hiilihankua vatsani perukoilla. En halua valittaa, mutta tuskani valtana. Pitäisköhän nyt mun vähän tutkia sua sitten? Ota se kraka pois nyt, niin katsotaan se vähän. Kuuntelen tosta noin. Kyllä siellä muuten jotain kovaa on. Please, I beg you, ottakaa selvää mikä siellä on. Olen kurekaniini. Meidän tarvitsee nyt kyllä vana ja röntgenkuvata sut, mut sähän et tarvi mitään lyijysuojuksia eteen. Lyijyä käytän ainoastaan aamukahvissa ja ongen painona. Saanko kysyä, käytäksä kermaa kahvinkaan? Please, I beg you, Baron, ei monityydyttämättömiä rasvahappoja. Päistän ruokani Mobil Ralliformula 1. Sekoomassahan sä on. Olen Fittivaldi. Niinpä. No niin. Tässä on sulle happea, jos tulee semmonen tarve, ja hei, kraka pois edestä. Sitten vaan pidetät hengitystä ja oot liikkumatta. Tänne ei kyllä pitäisi sattua. Ei oo kuule ihme, jos on vähän vattaa poltellut. Sulla on siellä koteloitunut pistooli. Herra siunaa! Se on vanha Mauserini, joka on ollut 15 vuotta kadoksissa. Mutta mitä te puhuitte kotelosta, herra Ruohometsän kanssa? Se on ollut kaapissa tarvessa kaiken aikaa. Mä tarkoitin, että sun vatsalaukkuun on koteloitunut pistooli. Annas kun mä vähän painelen sitä. Juuri tosta noin. Painelen vähän sitä, niin katsotaan missä. Joo, tossa on kahva. Tossa on liipasi. Herra mun aikani tiesi. Sehän toimii vielä. Siellä oli panos piipussa. Onko lipas muuten täynnä? Lipas on aina täynnä. Yksi panos on aina piipussa. Varmistin on aina pois päältä. Hei, meidän täytyy ehdottomasti kyllä huudella toi pois tuolta noin. Mitä suotta? Kriisitilanteessa olen asekätkö. Isänmaan mies. Hei! Muistaksä muuten, että meillä on illalla vuoroharjoitus?